Hyvät ystävät, tervetuloa taas lauantain sanan pariin. Se on tällä kertaa kaksiosainen. Puhutaan sellaisesta aiheesta kuin miksi Jumala on hiljaa, eli miksi Jumala vaikenee. Otetaan ensimmäinen osa, mutta laitetaan ensin kädet ristiin. Niin rakas Herra, Isä, Poika ja Pyhä Henki, anna meille kuulevat korvat, näkevät silmät ja uskova vastaanottava sydän. Jeesuksen nimessä. Aamen. Helsingin Sanomissa oli tammikuun 11. päivä 2026 sellainen pääkirjoitus, jonka otsake oli, että kuka auttaa ymmärtämään tätä hullua maailmaa. Siinä oli 4 ihmistä, jotka pohtivat näitä asioita ja siellä oli muitakin otsikkoja. Nykymaailmassa varmaa on vain epävarmaa ja ikuinen rauha on jäänyt unelmaksi. Näin kirjoittelee lehdet ja voisi sanoa, että maailmassa tapahtuu kauheita asioita ihan jatkuvasti joka päivä. Ei tarvitse kuin televisio avata tai lehteä katsoa ja tulee kaikenlaisia asioita. Maailma on sekaisin, maailma kuohuu monella tavalla ja ihmiset kyselee, että mistä tässä on oikein kysymys, eikö kellään ole oikein vastauksia näihin asioihin. Missä Jumala on ja onko Jumalaa ylipäätään olemassa, kun tämmöisiä asioita tapahtuu? Eikö kellään ole mitään vastauksia näihin kysymyksiin? No, meidän käsissämme on Raamattu. Ja Raamattu vastaa kyllä siihen, että mitä Jumala ajattelee, on ajatellut aina, mitä ajattelee nyt ja mitä ajattelee tulevaisuudessa. Mutta ongelma on se, että ihmiset eivät tunne Jumalaa. Missään niissä artikkelissa, joita lueskelin, niin ei mainittu Jumalaa, eikä hänen sanansa, eikä hänen tekojaan millään tavalla. Ja siitä voi vetää sen johtopäätöksen, että ihmiset on kaukana Jumalasta. Ja ikävä kyllä, monta kertaa ihan omasta syystämme. Jeesus sanoi näin, että te eksytte, koska ette tunne kirjoituksia, ettekä Jumalan voimaa. Jumala ei vastaa, koska meidän sydämemme on kaukana hänestä. Me ollaan haluttomia kääntymään hänen puoleensa. Mutta vaikka me oltaisiin kaukana Jumalasta, niin Jumala ei ole kaukana yhdestäkään meistä, niin kuin apostolien tekojen luvussa 17 sanotaan. Hänellä on kaikki hallussaan, kaikki tämän maailman tapahtumat. Mutta katsotaan nyt joitakin tämmöisiä Raamatun kohtia, joista tulee ilmi se, että Jumala on hiljaa tai Jumala ei vastaa. Jesaja 59, 1-2. Ei Herran käsi ole lyhyt pelastamaan, eikä hänen korvansa kuuro kuulemaan, ei vaan teidän rikkomuksenne erottavat teidät Jumalastanne. Teidän syntinne ovat saaneet hänet kääntymään pois, niin ettei hän kuule teitä. Eli tämä, minkä jo rippikoulussa opittiin, että synti erottaa meidät Jumalasta. Jos me emme halua kääntyä Jumalan puoleen ja tehdä parannusta meidän synneistämme, niin Jumala ei meille vastaa. Tällainen ihminen on kaukana Jumalasta. Ja sen takia kaikkein tärkein rukous ihmisellä olisi se, että hän kääntyisi Jumalan puoleen, haluaa päästä hänen lapsekseen ja kuulla sitten hänen puhettaan. Vanha kristinoppi sanoo asian sillä tavalla, että meidän elämämme kaikkein tärkein ja kallein asia on meidän vapahtajamme Jeesuksen Kristuksen tunteminen ja Jumalan lapseksi pääseminen. Jeesus puhuu monella tavalla vertauksilla, mutta ne vertaukset ei avaudu kaikille. Kenelle ne avautuu? Jos ihminen paaduttaa sydämensä, niin vertaukset ei avaudu. Silloin tämmöinen ihminen on kaukana Jumalasta. Jeesushan itki oikein ja suorastaan parku, kun hän meni Jerusalemiin. Ja hän oli 3 vuotta siellä toiminut ja sanoi, että Jerusalem, Jerusalem, niin kuin kanaemo, mä oon halunnut koota teidät siipieni alle, mutta te ette ole tahtoneet. Ja seuraukset oli sitten sen mukaiset. Mutta
Jos olisit kaukana, mutta jos haluat kääntyä Herran puoleen, niin tämmöiselle nöyrälle etsijälle vertaukset myöskin varmasti sitten avautuu. Jumalan puhe on nimittäin vaarallista, koska siihen sisältyy aina vastuu sen vastaanottamisesta, ja ne, jotka torjuu Jumalan puheen, niin ne on vaarassa joutua kadotukseen. Juutalaiset luuli olevansa turvassa, koska heillä oli Abraham, ja he olivat Abrahamin jälkeläisiä, mutta he torjui Jeesuksen. He olivat haluttomia kuulemaan häntä, ja sen takia he olivat kaukana Jumalasta. Jeesus sanoi, että te olette lähtöisin saatanasta. Hän on teidän isänne, ja hänen halunsa te tahdotte tyydyttää. Saatana on ollut murhaaja alusta asti. Hän on kaukana totuudesta. Minä olen tullut tähän maailmaan pannakseni toimeen tuomion. Sokeat saavat näkönsä ja näkevistä tulee sokeita. Kun jotkut fariseukset kysyivät, et kai tarkoita, että mekin olemme sokeita? Jeesus vastasi, jos olisitte sokeita, teitä ei syytettäisi synnistä, mutta te väitätte näkevänne ja sen tähden synti pysyy teissä. Ja sen takia Jeesus sanoi, että autoa se, joka ei minua torju. Moni sanoo, kun tulee puhetta Jumalasta, että ei voisi vähempää kiinnostaa. Nyt Johannes 6:44 Jeesus sanoi, että ei kukaan voi tulla minun luokseni, ellei Isä, joka on minut lähettänyt, vedä häntä. Eli jos et tunne mitään mielenkiintoa Jumalaa kohtaan, niin voi olla, että Jumala ei ole silloin sua vetänyt. Mutta jos tunnet mielenkiintoa, niin silloin kannattaa ehdottomasti vastata. Ihminen, joka ei tunne mitään mielenkiintoa Jumalaa kohtaan eikä Jeesusta kohtaan, hän on kaukana Jumalasta ja hän voi hyvin huolettomasti ja suruttomasti elää tätä elämäänsä. Ei häntä kiinnosta Jumala eikä oma sielunsa kohtalo tai sielunsa pelastus. Jeesus sanoi, että jos olet kaukana tai antaa ymmärtää, että jos olet kaukana, niin Jumala haluaa tehdä sinusta ensin semmoisen ihmisen, että sä tarvitset todella Jeesusta voidaksesi pelastua. Jeesus sanoi Markus 2:17, eivät terveet tarvitse parantajaa, vaan sairaat. Ja minä olen tullut kutsumaan hurskaita, vaan syntisiä. Jumalaa tarvitseva ihminen ja hänen puolensa kääntyvä ihminen tulee varmasti löytämään elävän Jumalan. Kun luet Johanneksen evankeliumin lukua 6, niin siellä kerrotaan, että Jeesus on ensin tehnyt leipäihmeen, ruokkinut hirmuisen määrän ihmisiä 5 leivällä ja 2 kalalla. Ja sitten hän poistui näyttämöltä ja ihmiset lähti hänen peränsä. Ja kun he löysi Jeesuksen, niin Jeesus sanoi, että totisesti, ette te minua sen tähden etsi, että olette nähneet tunnustekoja, vaan siksi, että saitte leipää ja söitte itsenne kylläiseksi. Älkää tavoitelko katoavaa ruokaa, vaan katoamatonta, sitä, joka antaa ikuisen elämän. Sitä antaa teille ihmisen poika. Eli jos olet kiinnostunut vain maallisista ja mitä täällä tapahtuu, etkä ollenkaan Jumalasta ja Jeesuksesta, niin sä olet kaukana Jumalasta. Paljon ihmisiä etsii jotakin ihan muuta kuin mitä Jumala tahtoisi meidän etsivä. Ja näitä mielenkiinnon kohteita kyllä sitten löytyy vaikka kuinka paljon. Ja saatana on mestari kyllä näyttämään niitä ihmisille, että aina olisi jotain tähdellisempää kuin puhe Jumalasta. Jumala haluaisi näyttää meille Kristuksen ja kääntää meidän mielemme niin, että me ruvettaisiin haluamaan sitä, joka todella ravitsee meidän sydämemme ja sisimpämme. Jeesus sanoi, että ei ihminen elä ainoastaan leivästä, vaan jokaisesta sanasta, joka Jumalan suusta lähtee. Matteus 22. luvussa Jeesus oli väittelyssä saddukeusten kanssa. Saddukeuksethan oli tämmöinen ylipapillinen suku ja porukka, jotka perusti uskonsa vain näihin 5 Mooseksen kirjaan, eli Pentateukkiin.
Ja he ei uskonut ylösnousemukseen ja sitten kerran he halusivat saattaa Jeesuksen naurunalaiseksi ja esitti semmoisen loogiselta tuntuvan, mutta aivan mahdottoman vertauksen tai asian, johon oli mahdoton vastata millään loogisella tavalla joutumatta naurunalaiseksi. Jeesus ei mennyt siihen ansaan, vaan hän sanoi, että miksi ette ole lukenut niitä omia kirjoituksianne sieltä Mooseksen kirjoista. Sieltä te olisitte löytänyt vastauksen tähänkin kysymykseen, ja sitten hän selitti, mistä ylösnousemuksessa on kysymys. Ja hän sanoi, että te eksytte, koska ette tunne pyhiä kirjoituksia, ettekä Jumalan voimaa. On paljon semmoisia ihmisiä, ja nämä saddukeukset, nehän oli hyvin varmoja omista käsityksistään, niin on paljon semmoisia ihmisiä, jotka on hyvin varmoja omista käsityksistään ja viisastelee sitten tuntevansa Raamatun ja niin edelleen, vaikka ei koskaan sitä edes lukenut. Mutta he on näitä asiantuntijoita kuitenkin sitten olevinaan. Jumala ei vastaa tällaiselle ihmiselle, mutta vilpittömille kyselijöille hän kyllä sitten vastaa ja avaa Raamatun, koska Jeesus sanoi, että jokainen anova saa, etsivä löytää ja kolkuttavalle avataan. No, Jeesus puhuu näiden kirjaviisaiden kanssa monta kertaa myöskin, ja kirjaviisaus sinänsä, vaikka tuntisit Raamatun, niin se ei takaa sitä, että sä tuntisit elävän Jumalan ja kuulisit Jumalan puhetta. Jeesus sanoi, että tämä kansa kunnioittaa minua huulillaan, mutta sen sydän on kaukana minusta. Turhaan he minua palvelevat, kun opettavat oppejaan ihmisten tekemiä käskyjä. Voi teitä te lainopettajat ja fariseukset, te kirjanoppineet, jotka panette raskaita taakkoja ihmisten harteille, mutta itse ette tahdo sormellannekaan niitä keventää. Te soljette taivasten valtakunnan ihmisiltä, sillä ette mene itse sisälle, ettekä päästä niitäkään, jotka menisivät. Eli voit olla hyvin oppinut, mutta sulkenut korvas Jumalalta niin, ettet kuule. Ja silloin sun sydämessä on kaukana Jumalasta. Hengellisyys on pelkkää uskonnollisuutta ja vanhojen tapojen noudattamista, missä ei ole elämää. Jeesus haluaa antaa meille kaikille aina elämän. Matteus 12:38. Moni sanoo uskovansa Jumalaan, jos saa häneltä merkin. Lainopettajat ja fariseukset sanoivat Jeesukselle, opettaja, anna tässä meidän nähtemme merkki. Mutta Jeesus vastasi heille, tämä paha ja uskoton sukupolvi vaatii merkkiä, mutta ainoa merkki, joka sille annetaan, on Joonan merkki. Eli Jumala ei tyydytä kenenkään uteliaisuutta sillä, että hän rupeaa juoksemaan meidän mielihalujemme perään, kun monet sanoo jotenkin, että joo, kyllä mä sitten uskoisin Jumalaan, jos Jumala tekisi just näin ja näin ja näin, kuin mä tässä nyt niin kuin toivon. Ei Jumala lähde semmoiseen, hän on kaikkivaltias Jumala. Ei Jumala anna merkkejä tyydyttääkseen meidän uteliaisuuttamme. Poikkeustapauksessa voi antaa. Gideonille Jumala antoi merkin, eli oli näitä villoja. Mutta siinä oli kysymys siitä, että Jumala kutsui Gideonin hyvin vaikeaan ja vastuunalaiseen tehtävään. Ja se oli hyvin poikkeuksellinen se tapaus. Jumalalla on parempaa kuin merkit hänen sanansa. Mutta Joonan merkki on semmoinen merkki, jonka Jumala on antanut kaikille. Joona oli kalavatsassa 3 vuorokautta ja tämä on esikuva siitä, että Jeesus oli kuolleena ja sitten hänet herätettiin ja hän nousi ylös. Matteus 18:21-35 Jeesus kertoi vertauksen armottomasta palvelijasta. Oli hirveästi velkaa ja sitten kuningas armahti hänet ja sen jälkeen tämä kaveri meni ja puristi toista omavelallistaan kurkusta ja sanoi, että maksa. Ja kun ei se maksanut, niin se heitti tämän oman velallisensa, jolla oli ihan mitätön velka hänen velkansa nähden, niin vankilaan. Kun kuningas kuuli tästä, niin hän peruutti tämän anteeksiannon.
Ja tämä on semmoinen asia, että jos ihmisellä on armoton sydän, niin Jumala ei tämmöistä ihmistä kuuntele ennen kuin tämä ihminen kääntyy siitä armottomuudesta. Laupeutta minä tahdon ja uskollisuutta, enkä teurasuhreja. Armoton sydän on hyvin vaarallinen. Nyrkkeilijä Tomi Halmehan sanoi, että Jumala armahtaa, minä en. Ja toki on olympialaisten nyrkkeilyn pronssimitalimies Pertti Purtsi-Purhonen sanoi, että kyllähän entisenä nyrkkeilijänä todella tietää, että autuampi on antaa kuin ottaa. No sitten on tämä Luukas 18, fariseus ja publikaani. 2 miestä menee temppeliin. Publikaani menee taakse, ei uskalla kunnolla katsoa edes alttarille. Fariseus esittelee itseään Jumalalle ja omia tekoja. Hän oli sokea itselleen. Tämä publikaani vetosi Jumalan armoon. Nöyrä ihminen on lähellä Jumalaa. Ihminen, joka on täynnä itseään, omahyväinen ja ylpeä, hän on kaukana Jumalasta ja hän jää synteihinsä. Nöyrä armahdetaan. No, nyt näille kaikille tapauksille on siis yhteistä epäusko ja ihmisten haluttomuus kääntyä Jumalan puoleen. Nyt epäusko ja epäily on 2 eri asiaa. Epäusko on paha asia sen takia, että epäuskoinen ei tahdo tuntea Jumalaa. Epäilevä tahtoisi, mutta hänellä on epäilyksiä, hän on epävarma. Epäusko kadottaa, epäily ei kadota. Epäuskollinen ihminen ei kuule Jumalan puhetta. Ihminen, joka ei tahdo oppia tuntemaan Jeesusta, ei kuule Jumalan puhetta, hän on kaukana Jumalasta. Hänelle Jeesus voi olla vain koulussa kerrottu satu tai sitten koulussa opetettava historia eikä mitään muuta. Mutta jos ihmiset todella tuntis, kuka Jeesus on, niin mä uskon, että he juoksisivat Jeesuksen luokse. Jeesus paljasti aina meidän sisimmät ajatukset ja hän ei ollut mikään lälly. Hän on väkevä Jumala, ihmeellinen neuvonantaja, iankaikkinen Isä, rauhan ruhtinas, jolla on kaikki valta. Tunnetko sä Jeesuksen? Oi, tunnetko sä tuon ihmeellisen nimen joksua autuuden, sen ylistystä, jonka kansat laulaa, yli maan ja merien. Tuo nimi yli kaikkien on Jeesus, ei maailmassa kauniimpaa, ei nimi toinen armoa voi antaa, Jeesus vain voi pelastaa. Aloitti usein pelastusarmeijassa. Ja tämä on meidän elämämme tärkein kysymys ja myöskin sinun elämässä tärkein kysymys, että tunnetko sä Jeesuksen? Minkälainen suhde sinulla on häneen? Koska meidän jokaisen elämä ja tulevaisuus riippuu siitä, että mikä meidän suhteemme on. Jeesus sanoi, että me ollaan joko hänen puolellaan tai häntä vastaan, mitä välimuotoa ei ole. No, rakas ystävä, vaikka olisit itse kaukana Jumalasta, niin Jumala ei ole kaukana sinusta. Hän haluaa herättää meissä uskon, hän haluaa tulla lähelle, hän haluaa ottaa meidät omakseen, hän haluaa tulla sinne meidän ihan sydämeen asumaan ja tehdä siellä sitä työtä, mitä vaan Jumala voi tehdä. Ei Jumala ole kaukana, koska hän sanoi, että se on se pienoisevankeliumi, että Jumala lähetti ainoan poikansa, ettei yksikään, joka häneen uskoo, hukkuisi, vaan hänellä olisi iankaikkinen elämä. Niin on Jumala maailman rakastanut. Kyllä Jumala puhuu, mutta kannattaa huomata, että hänen puheensa on erilaista kuin mitä me odotamme. Jesaja 55, 8 ja 9. Minun ajatukseni eivät ole teidän ajatuksianne, eivätkä teidän tienne ole minun teitänne, sanoo Herra. Sillä niin korkealla kuin taivas kaartuu maan yllä, niin korkealla ovat minun tieni teidän teittenne yläpuolella ja minun ajatukseni teidän ajatustenne yläpuolella. Jumala ei halua pitää siis meitä pimennossa, mutta hän on erilainen kuin me. Hän tahtoo tulla sinne meidän sydämeen asumaan ja kääntää meidän katseemme Kristukseen, jossa on kaikki jumalisuus ja kaikki viisauden ja tiedon äärteet kätkettynä
jossa on kaikki rakkaus. Ja jotta me uskoisimme häneen, niin Jumala suorastaan huutaa. Ja se huutomerkki on Golgatan risti ja Jeesuksen ylösnousemus. Se on ollut sitä jo 2000 vuotta ja edelleenkin. Ja Raamatussa sanotaan, että viimeisinä aikoina Jumala on puhunut meille pojassaan, hebrealaiskirja 1:2. Eli Jumalan viimeinen sana on Jeesus. Ja Jeesus sanoo, että minä ja isäni teemme työtä taukoamatta. Ja kysymys on oikeastaan siitä, että kelpaako meille Jeesus, kelpaako meille tämä vastaus vai eikö kelpaa? Haluammeko me ottaa hänet vastaan? Nyt ylpeiltä ja itseriittoisilta ihmisiltä Jumala kätkeytyy. Jeesus sanoi, että taivasten valtakunta on kuin peltoon kätketty aarre, kun mies löysi sen. Hän peitti sen uudelleen maahan ja sitten hän iloissaan myi kaiken, minkä omisti ja osti sen pellon. Taivasten valtakunta on myös tällainen. Kauppias etsi kauniita helmiä, kun hän löysi yhden kallisarvoisen helmen, hän myi kaiken, minkä omisti ja osti sen. Tämä maailma on niin kuin semmoinen sydänten autiomaa, jonneka Herra on kätkenyt valtakunnan, mutta se ei avaudu kaikille. No kenelle sitten? Jeesus sanoi, että minä ylistän sinua, Isä, taivaan ja maan Herra, siitä, että olet salannut tämän viisailta ja oppineilta, mutta ilmoittanut sen lapsenmielisille. Näin, Isä, olet hyväksi nähnyt. Tuu lasten kaltaiseksi, niin kuin Jeesus halusi, niin silloin sä saat kuulla Isän puhetta. Ja kyllä se on ihmeellinen asia, että kun me ajatellaan, että me rakastamme ihmisiä, jotka on meille kivoja, mutta kun Jumalan rakkaus on sellaista, että hän rakastaa niitäkin, jotka eivät ole kivoja. Ja hän haluaa ottaa nekin lähelleen, jotka kaiken järjen mukaan olisi pitänyt käännyttää pois. Hän armahti aviorikkojen keskellä kivisadetta ja prostituoidolle hän antoi uuden elämän ja Sakkeus oli tärvännyt elämänsä, niin tämmöisen miehen luokse hän menee. Ja ettei kenellekään jäisi epäselväksi siitä, että kuuluuko Jumalan armo sulle tai mulle, niin hän sulki sylinsä murhamiehen. Näin kirjoitti muun muassa Riitta Lemmetyinen yhdessä kirjassaan. Ja tämähän tarkoittaa sitä, että silloinhan sinäkin saat tulla Jeesuksen armahdettavaksi. Jumala kätkeytyy nimittäin halpaan kaapuun. Kuka uskoo meidän sanomamme, kuka ymmärtää Herran käsivarren voiman? Hän kasvoi Herran edessä niin kuin vesa, niin kuin juuri kuivasta maasta. Ei ollut hänellä vartta eikä kauneutta, me näimme hänet, mutta ei ollut hänellä muotoa, johon olisimme mielistyneet. Hän oli ylenkatsottu, ihmisten hylkäämä, kipujen mies ja sairauden tuttava, jota näkemästä kaikki kasvonsa peittivät, halveksittu, jota emme minäkään pitäneet. Niin kuin monet kauhistuivat häntä, sillä niin runneltu ei enää ihmisen kaltainen oli hänen muotonsa. Hänen hahmonsa ei ollut ihmislasten hahmo, mutta hän on haavoitettu meidän rikkomustemme tähden, runneltu meidän pahaintekojemme tähden. Rangaistus oli hänen päällänsä, että meille rauha olisi, ja hänen haavansa kautta me olemme parantunut. Eli Jumala ilmoittaa itsensä vastakohdaisuudessaan tuolla Golgatan ristillä. Rakkaudesta meihin Jeesus antoi itsensä hakattavaksi ja piinattavaksi, ja hänet hylättiin. Kaikki ihmiset hylkäs hänet, Jumala hylkäs hänet, ja tämä hän teki rakkaudesta meihin, jotta meidän syntimme tulisi sovitetuksi. Sä löydät Jumalan ja Jeesuksen ristiltä. Kun sä katsot sinne ristille, sä näet siellä Jumalan sydämen. Jumala ei halunnut, että sinä kärsisit, vaan hän antoi poikansa meidän puolesta, ja sen takia on syytä etsiä Jumalaa ristiltä. Ja myöskin rukouksesta. Voit koska tahansa kääntyä rukouksessa Jumalan puoleen. Hän sanoo, että köyhää minä katson köyhää, hengeltään särkynyttä, sanani alla arkaa. Jeesus kuuli, kun sokea Bartimeus huusi, että Jeesus, Daavidin poika, armahda minua.
Hän näki, kun Petesdan lammikolla oli 38 vuotta sairastanut mies, jonka luokse kukaan ei koskaan mennyt. Ja mies sanoi, että Herra, mulla ei ole ketään. Jeesus menee juuri hänen luokseen, parantaa hänet. Hän näkee sinutkin ja tulee sinunkin luoksesi, kun vain annat hänelle luvan toimia. Hän on sunkin syntis sovittanut. Ja tämä Jumalan näennäinen vaikeneminen, niin se voi olla kutsu tänään sulle ihan Jumalan tahdon mukaiseen elämään. Saattaa olla, että olet kokenut monenlaisia vastoinkäymisiä, mutta ne vastoinkäymiset on loppujen lopuksi vain väärin ymmärrettyjä myötäkäymisiä, niin kuin Pertti Purhonen aina sanoi, koska Jumala sisällyttää niihin usein juuri oman kutsunsa. Ja hän tietysti odottaa, että sä vastaat siihen kutsuun. Erämaakaudet on semmoisia, että tuntuu, että Jumala on ihan hiljaa, vaikka kuinka paljon rukoilisit, ja tuntuu, että taivas on kiveä. Mutta ne on Jumalan tapa kasvattaa meitä irti kokemuksista kohti niin kuin Jumalan sanaa ja Jumalaa itsensä, näkemään hänet, eikä vaan kokemuksia. Ja niiden tarkoituksena on vahvistaa sun uskoasi. Voi olla, että olet rukoillut jo paljon jotakin asiaa. Voi myöskin olla, että vastaus on viipynyt. Ehkä sen takia, että Jumala haluaakin antaa sulle paremman vastauksen kuin mitä olet odottanut, mutta et ole ollut vielä kypsä siihen. Moni ihminen on kaukana Jumalasta, niin kuin tuhlaajapoika oli kaukana Jumalasta. Ja Raamatussa on semmoinen sana kuitenkin, että kun hän vielä oli kaukana isänsä kotiin, ja kun hän tajusi, että nyt onkin syytä lähteä kotiin päin, kun kaikki elämä oli tärvätty. Ja sitten isä juoksee vastaan, ottaa syliin. Ja siinä sylissä tämä poika tajusi vasta, mitä hän oli oikein tehnyt. Siinä sylissä hän tajusi, että isä rakasti. Ei syyttänyt, vaikka kaikki oli mennyt ja hän oli tehnyt hirveän väärin isänsä kohtaan, tärvennyt omaa elämänsä. Isä rakasti, koko elämä muuttui. Tiedätkö, että se maailman pisin matka on täältä päästä sydämeen. Ja silloin, jos sä käännyt, niin silloin sä tulet kuulemaan elävän Jumalan sanan. Otan vielä hiukan sulle, koska on tilanteita, jolloin Jumala todella vaikenee. Ja ne on sitten semmoisia tilanteita, että niissä on kysymys Jumalan tuomioista. Ja se on kaikkein hirvittävintä, mitä ihmistä voi kohdata. Helvetti on sitä, että Jumalalla ei ole enää ihmiselle mitään sanottavaa. Dostojevski sanoi niin, että helvetti on paikka, jonne Jumala ei enää katso. Että siellä me ollaan ikuisesti Jumalan hylkäämiä. Kuningas Herodes kuunteli Johannes Kastajaa mielellään, ja sitten kun hän surmautti Johanneksen, niin hän allekirjoitti oman kuoleman tuomionsa. Ei ollut enää suuta eikä päätä, joka olisi julistanut hänelle Jumalan sanaa. Ja kun sitten Jeesus vietiin hänen eteensä sidottuna, ja Herodes ilahtui siitä ja yritti saada Jeesuksen tekemään joitakin temppuja, Jeesus oli ihan hiljaa. Jumalalle ei ollut enää mitään sanottavaa tälle Herodekselle. Herodes oli osansa valinnut. Sodoma ja Gomorra ei ottanut Jumalaa vakavasti. Hänestä ei välitetty. On tämmöinen välinpitämättömyyden raja. Jokaisella ihmisellä, kaupungilla ja maalla on näitä etsikkoaikoja. Silloin kun se raja ylittyy, eikä Jumalaa kuunnella, niin silloin Jumala ei enää vastaa, ja se on hirmuinen asia, kun ei ole enää mitään sanottavaa. Ette vastanneet, vaikka minä teille huusin. Jumala kysyy, että miksi et vastannut? Kun juutalaisten synnimitta tuli täyteen, niin Pyhä Henki poistui Jerusalemin temppelistä ja Jerusalemista, ja sen jälkeen maa oli täysin altis viholliselle tulla. Jos Pyhä Henki poistuu, niin silloin ei jää enää mitään turvaa. Ja järkyttävintä on se, että kun Jeesus tulee kotikaupunkiinsa, ja hänellä on maailman paras sanoma, niin mitä tekee kotikaupunki? Jos sä oot se Joosefin poika, että mikä sä nyt luulet olevassa? Kotikaupunki torjui ja halusi tappaa Jeesuksen. Toisin sanoen Jeesus heitettiin ulos
omasta kodistaan ja kotikaupungistaan ja kirkosta. Sen jälkeen hän ei koskaan enää käynyt Nasaretissa, koska he eivät uskoneet häneen, hän ei tehnyt siellä montakaan voimatekoja. Entäs nyt, kun moni seurakunta on lakkautettu ja moni kirkko on muutettu kapakaksi? Jeesuksen mukaan kaikki ihmiset eivät pelastu, vaan kun luet Vuorisaarnaa, niin sieltä tulee se kauhea ajatus, että enemmistö joutuu kadotukseen. Ihmiset luulee olevansa monta kertaa sisällä Jumalan valtakunnassa, mutta ei ole. Kuoleman jälkeen ei sitten enää voi kääntyä ja sen takia on hirveän tärkeää, että jos et tunne Jeesusta, niin käänny nyt hänen puoleensa, kun vielä on aikaa. Joka rikkomuksensa salaa, se ei menesty, mutta joka ne tunnustaa ja hylkää, se saa armon. Jos me tunnustamme syntimme, Jumala on uskollinen ja vanhurskas niin, että hän antaa meille synnit anteeksi ja puhdistaa meidät kaikesta vääryydestä. Ei ole muuta pelastusta kuin Jeesuksessa ja kerran me kaikki teemme tiliä elämästämme hänelle. Kun Jeesus tuli tähän maailmaan, niin hän tuli sen takia, että saisit uskon kautta Jumalan armosta periä ikuisen elämän ja taivasten valtakunnan. Hän tuli sua varten. Ja sen takia avaa sydämessä hänelle. Kaiken on isäni antanut minun haltuuni. Poika ei tunne kukaan muu kuin isä, eikä isä kukaan muu kuin poika. Ja se, jolle poika tahtoo hänet ilmoittaa. Eli Jeesus haluaa ilmoittaa itsensä juuri sulle ja tulla asumaan sinun sydämeesi. Poika on annettu meille sulle ja mulle ja hän tahtoo hyvää. Ja lopuksi Jeesus sanoi, että taivasten valtakunta on tullut lähelle, kääntykää ja uskokaa hyvä sanoma. Tulkaa minun luokseni kaikki työn ja kuormion uuvuttamat, minä annan teille levon. Ottakaa minun ikeni harteillenne ja katsokaa minua. Minä olen sydämeltäni lempeä ja nöyrä. Näin teidän sielunne löytää levon. Minun ikeni on hyvä kantaa ja minun kuormani on kevyt. Ole siunattu, rakas ystävä. Aamen.